No moro. Tämä olisi tämmöinen sähköasennustekniikan oppitunti. Ja tämän näköisestä kirjasta tuossa. Ja aiheena moniviivaiset. Eli kaikki lähtee siitä taas liikkeelle, että meillä on joku asennus, mikä pitäisi niin kuin sitten tehdä. Vaikka tässä on tämmöinen suunnitelma täällä. Tässä on ykköskytkin. Tässä on jakorasia. Että tässä on lamppu ja täällä on pistorasia, on näin. Niin sitten siitä tässä opintojen alussa, niin kantsi aina tehdä tämmöinen kuin moniviivainen. Niin ihan niin kuin sen takia, että se kertoo meille semmoisen asian, että miten se konkreettisesti kytketään ihan johdin tasolla, että mikä johto menee mihinkin. Se on näin. Eli siinä käy monesti helposti sillä lailla, että kyllä varmaan kaikki osaa siihen, joku levy, kun siellä on siellä koulussa tämmöinen levy, tuolla tehdään näin, että tuossa on näin, ja että kaikki varmaan osaa kiinnittää nämä tonne, ja tuohon vetää se kaapelin tuohon, ja niillä kiinnikkeen tonne, mutta sitten tulee semmoinen juttu, että tämä jakorasia täällä, niin siellä tulee kaiken näköisiä johto joka paikkaan tuolla, että miten ne sitten kytketään, niin tämä tässä kertoo meille sen. Eli periaatteessa tämmöinen näin, niin tämä tässä on niinku semmoinen oikeastaan yksinkertaisin mahdollisin, mitä niinku voi olla tässä. Että tässä lähdetään niinku monesti liikkeelle, on näin. Ja että tossa kytkin, jakorasia, lamppu ja pistorasia. Ja se vastaus on tässä näin, mutta se homma toimii kyllä näin. Että riippumatta siitä, että onko tämä valo päällä vai ei, niin pistorasiassa on aina jännite. Se on niinku totta, että se on siellä niinku käytettävissä. Että jos sen kytkisi väärin niin, että tuosta painaa kytkimestä huoneesta valo pois, niin sitten katkee myös jännite pistorasiasta, niin se ei ole toivottu eikä normaali asia. Että silloin, jos olisi joku semmoinen erikoinen homma, että siellä joku vaikka keittiössä, että se pesukone pyörii siellä ja otetaan valo pois, niin pesukonekin tuossa pysähtyy, niin ei se ole idea, ei se ole missään niin. Niissä on aina sitä siellä sähkö päällä, oli valo päällä tai ei. Sitten tuossa vähän kuvaa suuremmaksi ja tuosta lähdetään katsomaan näin, niin eli tässä on tämmöinen juttu, eli nämä samat tässä, toi, niin ne on mutossa. Et tässä on jakorasia, se on toi, se on tämä. Tässä on kytkin, se on tuolla, on toi. Tässä on pistorasia, se on toi. Ja sitten tässä itse lamppu on tuolla, ja se on mun toi. Niin tässä kohtaa sitten tarttisi jo tietää, että mikä oli vaihe, mikä on nolla ja mikä on tuossa maa. Niin se homma toimii niin kuin näin oikeastaan aina, että tämmöisillä lähtee tuossa piirtämään näin, niin että tuossa tämä nollajohto, eli sininen, se menee tuossa suoraan lampulle, on näin. Tuossa piirtää sen näin. Jos ei ole värikyniä, ei silloin mitään väliä. Tuossa, noin. Sitten tuossa toi maa, se menee näin. Ja se on mulla tässä, näissä kuvissa on aina vihreä väri, koska mä en voi semmoista keltavihreä tässä tehdä. Tuossa on vihreä mun näin, menee vaartusliittimeen näin. Ja sitten tuossa vaihejohto, että se on se itse oikeastaan se homman niinku ydin, että miten se vaihejohto menee niiden kytkimien läpi täällä, jotta painettaessa lamppu syttyy ja sammuu. Niin tuossa täällä lähtee ruskea johto. Se menee aina näin. Ruskea, musta, harmaa on semmoinen niinku värijärjestys, kun se sitten on. Että tuossa ruskea johto, sillä tuodaan tuohon L-liittimeen pysyvä sähkö. Että tämä, mikä tässä on, niin tämä tulee sitten sulakkeelta jostakin näin, siinä on aina sähkö päällä. Niin tuodaan tuommoisen kuin L-liittimeen, kun siellä sitten on. Se on siinä itse konkreettisesti kytkimessä monesti siellä alhaalla jossakin. Mutta sillä ei ole mitään väliä, missä kohtaa siellä on. Idea on se, että L. Ja sitten tuossa nuoli, niin siihen tulee musta johto, on näin. Ja sitten käy näin,
että se tos vaihtuu väri, se menee tos ruskeena lampulle. Olisi näin. Ja sitten katsoo näin, että onko juuri nyt tällä hetkellä tämä lamppu päällä vai ei. Nähdään suoraan jo, että tuossa tulee L, noin se menisi tässä. Ja nyt tämä kytkin tässä kohtaa olisi niin kuin auki. Eli ei pääse menemään sähkö tässä läpi. Sitten tuosta klik, joku painaa pään, niin sitten tästä tulee näin. Tuo virtapiiri sulkeutuu, on näin. Ja mikä näiden pallukoiden idea täällä oli? Tämä on se, että tähän tulee se itse liitin. Eli se kaapeli, kun tässä sitten on, vaikka tässä MMI 3x1.5S, sinne meni ruskea, sininen kevi. Niin tässä kohtaa kuorittu täällä näin, ja siihen tulee sitten se ruskea myös tuosta sitten kuoritaan, se kupari näkyviin siis. Eli täältä kytkimeltä tuleva musta johto menee lampulle menevän ruskeen kanssa yhteen. Ja siihen nyt ei tule muita. Näin. Okei. Okay. Sitten tossa, niin vielä se homma. Eli täällä toi pisturasia, niin siihen tulee täältä vaihe. Ja se menee tähän, koska tämä pysyvä sähkö on tässä. Jos laittaisi pistorasian vaihejohdon tähän samaan kuin tämä oli, niin silloin tässä olisi jännite samaa aikaa kuin lamppu palaisi, joka ei ollut idea, vaan se on tuolla pysyvässä sähkössä, eli täällä. Ja pistorasia toimijakseen tarvitsee myös tuossa nollajohdon, mikä on näin tuolla liittimessä, näin. Sitten tuossa on kevi, näin tuolla maatusliittimessä. Ja kevit menee tässä aina yhteen, se on niin kuin helppo aina muistaa. Sitten tuossa jokainen ammattiala, jokainen tämmöinen juttu on täynnä myöskin hauskoja pikku muistisääntöjä. Niin pistorasiassa ruskea eli vaihe on aina oikealla puolella, on tässä oikealla. Sitten tuossa nolla vasemmalle on siinä. Ja sitten tässä, tähänkin menee MMI 3x1.5S. Tuossa vaihe nolla maa, ruskea, sininen kevi. Ja tässä on tehty näin, että ruskealla. Ja tuossa musta lähtee ylös 3x1.5N. On näin. Tämän olisi voinut tehdä myös tuolla S-kaapelilla. Olisi voinut käyttää tuosta sinistä johtoa näin. Täällä olisi tullut teipin palat tänne, että se on vaihe, mutta emme tee nyt näin tässä ainakaan aluksi, vaan käytämme tuossa sitä N-kaapeli, kun semmoista kerran on tässä maassa tarjolla. Niin, sitten tässä tämmöisiä muutamia pikku faktoja, mikä tässä sitten on tässä loppukappaleessa näin, että tämä kertoo sen, että mikä sitten menee mihinkin, mikä kytketään mihinkin. Eli periaatteessa, että jos joku on jo totenut, että tämä on tehty oikein, niin kytkee se sitten samalla, niin sitten se kyllä varmasti myös toimii. Se on niin kuin näin. Ja sitten semmoinen yksi pointti, että jos porukka piirtää monivivaisi jossakin siellä kirjaan tai johonkin viihkoihin, niin käytä viivotinta. Jos piirtää sen vapaalla kädellä ilman mitään värejä siis vielä joku lyykynällä, niin viivat menevät siellä, siellä menee vierekkäin monta viivaa täällä ja menee vähän näin tonne, niin tosta vähän näin, niin ei tiedä yhtään, että onko tässä joku liitin vai ei. Että jos on toi viivotin, jos on viivotin, niin se menee sitten siinä hyvin. On näin. No sitten tossa, että se oli näin. Ne vaihevärit tässä oli ruskea, musta ja harmaa. Jos päätyy jonnekin semmoiseen mestaan, mikä on tehty vaikka joku 95 tai 90, vielä aikaisemminkin tossa, niin siellä on ollut nämä kaksi väriä toisinpäin. Musta tuo sähkön ja ruskea vielä. Se asia on muuttunut siinä 2000-luvun alussa tämmöiseen niin kuin pysyvämpään juttu, mikä nyt on voimassa, että ruskeessa, ja siinä on pysyvä sähkö, ja mustasta menee pois. Se on näin. Tämä on yksi niitä hankalia juttuja, silloin kun niitä värijärjestelmiä on sitten tuolla ollut maailmalla monia, niin mikä tähän maahan sitten on tullut, niin tämä, että ruskea, musta, harmaa tämmöisessä järjestyksessä, niin sitten niin
se on se, mikä tässä on sitten käytössä luultavasti pysyvästi maailmantappiin asti. No, sitten tuossa nolla on sininen, sitten maalitus on vihreä, siis näissä mun kirjoissani ja kanavalla oikeasti tämä on sitten toi kevi keltavihreä, on näin. Mutta selvyyden vuoksi mun näissä kirjoissa se kevi on tuossa vihreä johto. Semmoista kaapelia kyllä varmaan jostakin päin maailmaa nyt saa, missä on niinku vihreät ne itse johtimet, mutta ei siinä sitten ole näin. Semmoista niinku sekatomisen vaaraa, jos hommaa kaapelit täältä kotimaasta. Noin, sitten tässä mennään vähän eteenpäin. Ja, se mikä niissä on monesti, että ellei siihen ole tehty semmoista niinku vakiopiirtopohjaa, mitä monesti on, että olisi tehty valmiiksi tämmöistä katkoviiva, tämmöistä joku neljä tänne, että tekee sen itse kaikki niidenkin piirrosmerkit, niin yksi pointti on se, että piirrä se nollajohto ylimmäksi, kun se menee kuitenkin sitten siellä aina näin, että se päätyy ensimmäisenä jonnekin, siis sille lampuille ja näin, ja ne kytkimet on aina siellä alapuolella jossain, ja sinne tulee se meidän vaihe, ja ne kiertää sitten siellä ne vaihejohtimet, niin kuin tässä sitten tulee olemaan näin. Okei, sitten seuraavaksi maartus, eli voit käyttää siihen, jos sulla on värikyni, niin vihreätä, tai joku vaan väri siellä, mitä haluat käyttää sitten siellä. Niin, mä käytän vihreätä tai keltaista, tai sitten lyijykynä, niin kaikki yhtä saa väri sitten siellä. No, sitten näin, että se vaihejohto, eli siis ruskea, musta, harmaa, niin ne menee kytkimien kautta. Se on niin kuin näin. Riippuen kytkennästä on näin. Ja sitten siinä, että pitää myöskin sitten ottaa huomioon semmoinen, että mitä kaapeleita meillä on ja mitä värejä niissä sitten oli. Siitä oli aikaisemmassa kappaleessa tuossa, niin niistä oli oma videonsa siellä, että minkä värisiä johtimia meillä on tuossa 3x1.5. tuohon pilkkuväliin, noin, tai sitten siinä, että 5x1.5 joku S tai N, mitä se sitten siellä oli, että ei voi piirtää vaikka ruskeita 3, tai että joku ruskee musta ja musta, ei se mene sillä lailla, pitää katsoa, mitä sitten on tarjolla, mitä siellä. Ja sitten se, mitä mä oon tässä käyttänyt monesti näin, että niin kuin semmoista termiä kuin toi pysyvä sähkö, että se, mikä ei ole vielä mennyt minkään kytkimen kautta, niin se on mun ruskea väri. Ja se on myöskin on niin. Ja sitten se, että ja se oli sitten näin, että siellä jäljellä on musta ja harmaa sitten siellä, niin ne on niitä, taas tulee sanonta, että ohjattu vaihe. Eli on painettu joku kytkin pohjaan, niin johonkin liittimeen on tullut jännite, niin siihen kytketään sitä musta ja harmaa, ja ne menee sitten sinne lampuun loppujen lopuksi. Niin se on niin kuin näin, niin kuin ohjattu vaihe on näin. Ja niihin voi käyttää tuossa musta ja harmaata. Mutta toisaalta, eihän ketään kiellä tekemästä sitä myöskään toisinpäin, että käyttää harmaata pysyvänä sähkönä ja mustaa, ja että tuo niin kuin näin. Mutta se ei ole mitenkään niin kuin hyvä juttu, koska taas, jos sinne tulee joku muu hommiin, niin ajattelee, mikä ihme tämmöinen kytkentä on, niin menee aikaa, menee turhaan vaivaan selvittämisestä siellä. Taas huom, jos on tämän päivän asennus, jos on tehty joskus 60-luvulla, niin siellä voi olla mitä vaan värejä käytössä. Nämä nyt ei ole, nämä niin tässä ei ole voimassa niin kuin niihin hommiin. Niihin on ihan eri hommat ollut silloin. Ei silloin ole ollut mitään värijärjestelmiä. Että ollut vähän semmoinen, että mitä vaan väriä on ollut tarjolla tehty. No joo, niistä on. Se oli eri asia se. No, sitten tuossa, eli jakorasia, ellei sit ole jo, niin pieni musta semmoinen ympyrä. Eli siihen tulee joku liitin, joku vaan liitin. Se voi olla vagoliitin. Oikeastaan mitä muuta ei olekaan sitten siellä. Joissakin jakorasioissa on valmiina omat kiinteät liittimet, mutta käytännössä ne tehdään aina kyllä niillä omilla liittimeillä. Näin. Kyllä. Ja sitten mä menen tuosta vähän alaspäin. No, sitten tässä on tämmöinen homma, että tässä on sitten vähän tämmöinen keskeräinen, moniviivainen vitoskytkennäs tässä niin kuin tehty. Okei, tässä on joku tehnyt tällainen
tuossa on nollajohto, menee täällä, tässä ei ole tehty niillä väreillä, tämä on tehty varmasti lyykynällä, no joo, tässä näin, ja tuosta P eli maalitus, se menee suoraan myös lampulle tuossa, niin tähän voi kirjoittaa tuossa, että sininen SI kevi on tuossa. Sitten täällä, tässä on pysyvä sähkö, näin, tuohon pallo, ja väri ruskea tuossa, se menee L-liittimeen. Ja vitoskytkihän on semmoinen, oli kaksi vipuinen kytkin, toisesta menee päälle, tämän puolimmaisesta lampusta menee päälle toi lampu, ja tämän puolimmaisesta vipusta menee tämä lampu päälle. Okei, jos tuosta painaa klik, tästä pääsee vaiheella pitäen lampulle A, niin kuin pitikin. No, sitten tässä on tälleen vähän vielä niin keskerään tämä homma, niin siinä olisi semmoinen homma, että tässä voisi joku piirtää näin, että tosta voisi piirtää. Mä piirrän vaikka tästä valmiiksi sen, vaikka tuolla tosta voidaan ottaa vaikka musta. Näin, ja sitten tuolla, että meillä oli semmoinen homma. Mä otan täältä näin, tuolta tulee näin, tohon pallukka, ja tässä tosta tulisi näin tehtyä noin. Sitten täältä tulisi kevijohto. Se tulisi tuolta. Pitäisi saada tonne sieltäkin järjestettyä. Tuolta olisi näin ja tohon. Ja tässä taisi, tämä oli kevi. Tähän tulisi sitten nolla, eli tonne pitäisi jollakin tavalla saada se menemään. Niin tosta, näin, tuolta ja noin. Eli joku painaa tästä kytkimestä. Klik. Täältä pääsee menee vaihe tonne. Ja nolla, mikä täällä on, olisi tossa. Eli virtapiirroista siinä niin kuin tehty. Noin, otinpa tässä sen kuitenkin pois vielä tosta. Ja niistä monivivasista on jokaisesta olemassa se niin kuin ratkaisu, miten niitä tehdään, miten niitä piirretään. Voitte katsoa sitä sieltä kanavalta niitä. Sitten vielä lisää.